En tiedä tarvitsi täällä komppaniallinen jätkiä. Joo. Ja rabarberipensalehdit ylettää tohon, missä on mullosta. Sinne ei ole nurmi pääse kasvamaan enää. No siis loppukevennyksiksi se kohta, kun omaan peukaloon satut osumaan, niin... Joo. Kyllähän tän voi ihan hyvin laittaa. Tietysti taisi ollut hienomman näköistä tuossa. Oli ihan kone, mutta nyt meillä oli kone lainassa, niin ei päästä sillä tekemään. Mut ei se mitään, siis tässä nähdään myös se, että tää onnistuu ihan käsin tää langan laittaminen, jos haluaa, että ei tarvitse mitään erikoistyökaluja, vaan kumivasara vaan ja... Joo, kyllä. Ja periaatteessa tää on niin helppoa, että tän... No okei, tää piha nyt on tietenkin tässä täytyy olla ajatusta mukana, kun tässä on aika paljon tiedettävää. Mutta periaatteessa tää on niin helppoa, että tän pystyy normipihaan ja ihan kuluttaja pidetään. Niin. Minä katsoin sitä ohjekirjaa, siinä oli aika hyvät esimerkkikuvat just näistä saarekkeiden tekemisestä, niin mun mielestä niissä oli aika hyvät. Mä niin kun luin sen ohjekirjan nopeasti läpi, niin sitten seuraava kerran kun kävelin koiran kanssa pihalla, niin ei väkistähän siinä tuli mieleen, että tuosta noin ja tuosta noin, ja te vedätte tätä saareketta just sillä tavalla kun minä ajattelin itsekin sen ohjekirjan perusteella, että voisin siitä jo päätellä, että ihan hyvin tehty ohjekirja.